Eli morjesta. Kolleri tässä taas. Hyvää huomenta. Tosiaan, tällä hotellilla herältynä nytte. Tuolla tollettiin vähän ennen 8 herätys. Ajatuksena oli, että nukkuisi 8 tuntia, mutta tuo alkupää tosiaan vähän venähti. Syystä, että olin nukahtamassa niissä ja tuli herätteleen, että tuli vähän tarkentavia ohjeita. Sillä että no, mitä? Niin tuli viestiä, että kun me ollaan, niin oli annettu justiin osoitteeksi, että menkää Crossclocknerille. Niin sehän on tuo place, missä me käytiin eilen, mutta mä ajattelin, että Crossclockner on varmaan vähän isompikin alue. Mutta että kuitenkin, niin tuli tarkentavat ohjeet, että ei kun joo, menkää Crossclocknerille Alppitielle. Että se on sitten taas eri kohdassa. Eli tarkoitus olisi, nyt kun ollaan näin lähellä, niin lähdetään tästä kuitenkin sitten sinne käymään. Katoin, että tästä on sinne kyllä matkaa joo. Tunti 24. Sellainen kiepsa asui siinä joo. Tosiaan näiden tarkentavien ohjeiden perusteella lähdetäänkin reissaan etsimään vielä ne Alppitiet. Mutta joo, mennään aamupalalle. Nälkäkurni kello vartti yli 8 syödään. Noin, siinä taas pyörälyönnissä. Ketju asfattuna. Takinati pois, kuuma. Yes sir. Mutta joo, Crossclocknerin Alppitielle suuntaamme tästä. Käydään vielä Teskos hoitaa se kaikkien kamalle, eli valuutan vaihtoja. Sitten reissa tai näin poispäin. Katsotaan sitten, mitä sen jälkeen on tiedossa, mutta joo. Nähdään tien päälle. Kuten näkyy, Crossclockneri Hochalpenstrassen, eli Alppitie. Eli joo, tuo kahdelta pyörältä tän aloitus. Vain 30. 30. Mutta joo, toivotaan, että se on sen arvoinen. Ainut vaan, että täällä vettä meinaa tihkuttaa. Mutta onneksi meikän ajovaruste on sellainen, että ei haittane. Joo, näyttää, että tätä 15 minuuttia 11 kilsaa. Mutta et joo, ollaan korkealla. Huomaat muun muassa siitä, että ollaan korkealla, että alkaa mennä korvat lukkoon täällä satunnaisesti. Mutta joo, tarra talteihin muistoksi, että täällä on tullut käytyä. Jatketaan kohta matkaa, niin nähdään, mikä se on se juttu, miksi tästä maksetaan 30. Thank you.
Eli joo, tehtiinkin pieni uukkari. Ajettiin tästä äsken ohitte. Niistä katsottiin, että Google sanoi, että täällä on näköalat asenne. Nähdään vähän samalla tuota tietä. Eli se, mitä ollaan tultu, on tuolta jostain kaukaa päästetty menemään tänne näin. Tuolta toiselta puolelta vuorta ajettiin. Mutta joo, tää on tosiaan kun karttaa laittaa, tuossa on vähän vettä, karttaa laittaa cross-blocknerin näköalatasanteen, niin se on tässä. Ja sit tää on niinku tavallaan myös se alppitietöpiste. Kyllä tuolla varmasti seuraavakin piste on, mistä näkee turistit ottaa kuvia ja muuta. Joo. Otetaan vähän klippiä kuvaa tuolta. Joo, kyllä tää oli ihan vörtti kääntynyt takas. Sillä lailla sanoinkin, että nyt jos ei käydy takaisin, niin voi harvittaa, kun nyt tää on näin lähellä, kun Suomessa tää on sitten paljon kauempana. On se. Ihan nättiä. Seuraava piste onkin sitten joku vähän vastaavanlainen, mutta en usko, että ihan näin korkealla, mutta sittenhän se voi jälkeenpäin tarkistaa. Eli joo, näin täällä vaan keli muuttuu. Hetki sitten oli ihan nättiä ja nyt tulee vettä. Ajateltiin, että mennään vähän sateen suojaan. Muutkin kaiferit tuumas samaa. Ei jaksa viitti lähteä tällaisellakin leviä ajaa. Varusteet nyt kastuu, mutta se ajomukavuus ei ole kiva, kun voi lähteä liusun. Reikataan hetki. Ja nyt kun tähän pysähdyttiin, niin oli hyvä hetki ostaa tuliaaset. Aikaisempi prätkäreissu ja aikaisemmat reissut, millä on ollut, niin äitillä on pitänyt viedä jääkaappihin uusi magneetti. Nyt tää on justiin tältä alppitieltä. Ja sitten vaimolle tällainen hoilaava elukka. Mä toin sille brittireissulta sellaisen nallen, niin nyt se saa nallelle kaveri. Nyt on mahtavaa palvelu täällä, kun tarjosi vielä minikripin. No tähän on litraane, että varmasti pysyy kuivana. Mut joo. Hörppimä kahvia. Toivotaan, että toi sade lakkaas joskus, niin päästäis jatkaan matkaa. Monta kilometriä vielä tälle päivälle tiedossa. Jep. On se ehkä vähän selvennyt, mutta ei tää vieläkään mikään paras keli on. Mutta eikä se auta, kun lähtee ajelemaan. Katsokaa Super Mario. Jännittävää. Joo. Ihan kiva. Ja se, että keli kun olisi vähän parempi, niin olisi voinut mennä vähän lujempaakin vielä. Joo. Mut joo, itse tosiaan tuolla kuivaa pleksi, niin se on käytännössä heti valmis sitten. Eli joo, kelihän on kuin morsian, nyt ollaan selän seel, niin seuraavaksi suunnataan Stervionsolaan Italiaan. Lähdetään ajelulle, jepä.
Eli joo, me yövytään tollaisessa kauniissa pikku hobbittitalossa tällä kertaa. Ei 5 tähden hotelli, mutta kyllä se nukkuu varmasti. Tavarat sinne, prätettiä. No näin. Arkissa ollaan. Sellainen pikku siirtymä siitä. Jee, mutta joo. Kohta päästään huoneeseen. Eli joo. Ollaan Bauernhof Plattnerhofissa. Ja me ollaan tosiaan yläkerrassa. Meillä on oma WC, suihkutila. Sitten täällä on se Jarmo, meidän rakas pyöräkumppanimme. Meillä on täällä erillinen huone näin. Sitten meillä on keittiö, ruoantekopistettä. Sitten vielä olohuone kautta makkaripuoli. Ja sitten on vielä parveke. Niin, että kelpaako. Sillä, että naapurissa olisi varmasti uudempaa. Mutta toisaalta nämä on just tällaisia löytyjä, mitä voi jälkeenpäin sanoa, että löydettiinpäs tällainen. Mutta että joo. Kuretaan skamppeita ja noin poispäin. On tässä jo kuljettu, kun mitähän meillä on. Onko meillä yli 300 tälle päivälle tullut? Ihan varmasti. Oon. Mutta joo. Elvataan. Kyllä. Eli joo, tosiaan kamppeet siellä, mutta noi vanhemmat herrasmiehet vähän, että kaupasta olisi kiva käydä jotain hakeessa, niin mä olin puhet, että mulla on pieni ja köykäisin pyörä, niin isse pyysi, jos mä kävisin hakemassa, niin sanoin, että kunhan mä saan 8 tuntia sitten oikeasti nukkua yön aikana, niin kyllä mä voin käydä hoitaa. Mutta joo, katson, että 20 minuuttia suuntaansa, niin pitää lähteä vähän takaisinpäin. Teikö et siinä? Hei Lallis. Hi there. Is it okay for me to keep the bike there? Yeah, awesome. Thank you. Noin. Ostokset tehtynä. Siispä suunnataan takaisin hotellille. Aika hyvin muistan ulkoa, mutta ei sitä koskaan tiedä, sun ohtaakin. Jes, reissataan. Ja näin ruokakuriiri on saapunut. Oi. Ja pääs puhelimesta. Akku loppuu kesken, mutta onneksi siinä kohtaa muisti, että miten tänne pääsee. Ja näin. Siellä on kiehuva vesi tulilla. Mä en viittynyt kuulla mikrofonia löydä paikalleen. Tää GoPro on ihan liitin märkä. Ja meikä on vähän suhteellisen märkä, niin mä puran kamppeet, kuivattelen niitä. Kellohan on, nyt kun mä tulin kaupasta, niin 22.15. Niin tässä menee nyt toi, niin mä levitän, puran itseni, tavarani kuivahan ja GoPro kuivamahan. Toivottavasti ääni ei ihan kärsi tästä. Joten joo, pitkä, hienoa maisemaa ja kosteja keliä. Mutta sitä se moottorireissalla välillä on. Joten joo, ei katso sinne muuta. Pidetään edesäänt esillä ja tulhut mielessä. Me näkyvään todennäköisesti huomisen videon parissa. Joten se on morot.